Minä olen Malix82. Ja minä olen Honkanen. Ja tänään me pelataan Dossiprompttia. Kyllä, tämä on jännittävää. On. Näetkö, kun toi vilkkuu? Kyllä. Seisooko? Mä en tiedä, vilkkuuko se niinku ihan tasaiseen tahtiin vai ei. Joo, kato, sama teet tyrin. Ai. Se niin, niin. Ja sitten no ei me oikeasti pelata Alien Incidenttiä. Ja tämähän on sitten jännä peli, että tämä on suomalainen seikkailupeli. Tämä peli myös puhuu suomea, pois lukeen introvideo, älkää takertako yksityiskohtiin. Oletko se koskaan pelannut tätä? Oon mietinkin joskus läpi pelannut. Mä en ole muuten oikeastaan... En muista paljon mä en ole koskaan pelannut tätä läpi. Ja tuossa niin just tällä viikolla mä jonkun verran tätä introa kattelin tässä ja vähän niin kuin... katselin, miten tämä nauhoittuu. Mutta noin niin kuin muuten... mulla ei ole mitään kosketuspintaa tähän. Niin. Mäkin pelasin sen varmaan ennen kuin moni sun katsojista oli edes syntynyt, niin en mä kyllä hirveästi muista tästä. Oli se viime vuosituhannella kuitenkin. Ja tosiaan jos joku ihmettelee, niin tosiaan me pelaan tätä suomenkielisiä teksteillä, koska no, koska suomalainen peli. Pakkohan tää niin. Nähdä, miten nää niin kuin suomiannut on tekstittänyt tän. Itse hetkinen. Mikä firma tän oli tehnyt? Äsken se luki ruudulla toi... Oliko se Housemarque vai oliko se... Joo, se oli tehnyt ennen, sen Stardustin se ja muut vastaavaa kans, että... Ja se oli sen Bloodhousen ja joku toinen Marque, mikä me ei muista enää niin sitä nimeä, mutta yhdistynyt kaksi suomalaista firmaa Housemarque. Niin, Kotimarkku. Niin, se oli se toinen suomalaisista firmoista Remedyn lisäksi. Niin. Tässä on, että tämä on niin kuin äänenäyttely tässä, mä en tiedä, kuulet sä, koska tämä... Kyllä minä kuulen vähän, mutta kun se rupesi tölisemään, niin minä en kuule sen päälle. No, mä yritän olla hiljaa, mutta niin kuin tuo äänenäyttely ei kuulosta huonolta mun mielestä. Ei, on tässä niin kuin ollut jotain rahaakin mukana. Kyllä Stardust-hiluilla on saatu tehtyäkin. I just asked him to design it for me. Joo, ja jos joku ihmettelee, minkä tämän kysyy, että kuuleeks Honkanen, että se johtuu siitä, että pelin intro on niin, niin käsittämättömän matalalla volukalla, että mun piti alun perin kääntää korvakuulokkeestakin volukkaa niin kuin ihan törkeän kovaa, ennen kuin se rupesi oikeasti kuulumaan silleen niin siedettävän tasolla. Mä oon todennäköisesti korjannut tän editissä, että se ei niinku... Niin, tai sitten tähän kohtaan tulee joku teksti, missä niinku selittää, että miten se ei onnistunutkaan. Niin, ai niin! Ja sen jälkeen yhtäkkiä volukka poppaa sieltä, että kaikille räjähtää korvat. Upsi. Mutta täytyy sanoa, että kyllä on niinku vaivaa nähnyt tähän introvideoon ainakin. Koska tämähän on jotain 93-94 aikaista peliä, eikö tää ollut? Eikö tää on loppupuolta 90. Ootas itse, mun pitää puhelimella googlata tänä nyt. No googlaappa ihan se, että mun erittimaaliksen ei tarvii googlaa, mutta mulla on sellainen muistikuva, että oli jotain niin kuin enempi aikaisempaa ysäriä kuin myöhäisempää. Mä en ulkoa muista, mut puolta väliin se on pakko olla, jos siinä on niin kuin ääninäyttelytkin kanssa. On se kiva, että nää luuritkin toimii nyt. No joo, kieltämättä. Ja varsinkin toi taidetyyli on ehkä vähän semmoista niin kuin ysärin puolta väliä ehkä sitten kuitenkin. Varsinkin toi niin kuin vihreä örkki tuolla taustalla. Sitten onnistui kyllä kans niin kivasti niin, kahdellaan. Niin, olihan tuossa pelin asennushakemista tuli joku Windows 95 readmi. 96. No joo, 96. No sit, okei, olen väärässä. Kyllä minun vikaa mahtuu. No. Joo, mutta se oli tuossa kiva kans huomata silleen, että niinku tässä kun rupes luuria räpläämään, niin sitten kaatuu juomat syliin. No miten mennään niinku omasta mielestä? Tarviiks on siivoa? No varmaan vähän tarvii, mutta... Vähän kuivailen paperilla. Et sattuu olemaan sen niinku nessuja sen ihan niinku tietokoneen äärellä. Joo. Mistä liian johtuu? Niin, ajatella. Yksiössä ei ole erillistä ruokailupaikkaa. Joo, mennään tolla. Mut tavallaan toi niinku asiasta ihan täysin kukkaru, kun tää pelin tää 3D-grafiikka, niin tää on niinku aika niinku trekkiä tai
vitsi, mikä tää oli toi Babylon 5 ja niin poispäin, niin tota, siinä mielessä ei se jää laadullisesti ihan hirveesti. Niinku samat porukat taisi tehdä niitä Star Trek-juttuja kanssa jo noihin aikoihin, niin nehän Amiga 500, jollain Amigalla ne niitä teki. Meidänkö, että on 95 vielä tehnyt Amigalla rendereitä? Juu. Vähän ehkä 1200 tai jollain, mutta että... Kuitenkin. Onhan ne osannut tehdä vaikka miten niitä demoja ja näitä, että... Et joutuu etsimään vähän lisää paperia, että... Kun kangastuoli vielä kaiken lisäksi, voi juku, tos on kiva istun. Onko se sopivan koste? Joo, tavallista kosteempi. Luulis, että niinku, tää niinku vehi olis niinku riittävä, niinku tos sanoi, mutta ei. Just rupesin ottamaan huikkaa tosi tavallista kosteen. Meidän tulla kieltämättä niinku limpparit suusta, että... Niin, limpparit. Ne lainausmerkeissä, mennään tällä. Niin. Oot sä yhtään keskittynyt juoneen? Et. No emme oo joutanut tässä, mut me muistan sen kyllä. Tulee noin alienit tulee. Mitkä näyttää kyllä niinku turvattomilta muumeilta noin niinku keskimäärin. The doorbell's broken. Oh yes, that's right. I have to fix that sometime. Anyway, this is not a good time for trick-or-treat kids. I'm very busy right now. That's not what we're here for. Are you responsible for opening a wormhole in space a few minutes ago? It worked? That's wonderful! Wait a minute. How do you know about the wormhole? This is our guy. Grab him. Tämä on ehkä epäselväksi, että on, mihin nämä muumit nyt tarvii tätä Einsteinia. Ehkä sen näkee. Niin vaan onko se vaan se, että ne haluaa ehkä takaskin päin, niin tuo Einstein saattaa ehkä auttaa niitä siinä hommassa. Mut se että tarviiko sitä välttämättä niinku kaappaa sitä varten. Kauhistus! Eno lähti alienien matkaan. Vaan minua eivät örkit äkänneet. Johan tästä nyt pyhäinpäivät kehkeytyivät. Joo. Tää on ehkä niinku aavistuksen kankeita suomen kieltä silloin. Mikä, niinku, tai kankeita ja kankeita. Siis, toki, siis suomen kieli on välillä vähän sille niinku kirjakielenä todella kankeaa. Et ei sille voi minkään... Tietokone. Ladata ohjelmia. Jotenkin tämä ohjelmalevy, joka kuulostaa jotenkin tosi kankeat suomelta. Ja tässä, mitä mä huomasin tässä, että niinku tietokone? Floppy toaster. What? No se on floppy toaster. Joo, se varmaan pitää saada jollain tapaa niin kuin pullauttamaan joku korppu ulos, että se, tai ehkä siihen pitää syöttää se korppu. Tai lerppu, jompaa kumpaa. Toi niitä näyttää kyllä aika komodia. Tuo on vissiin korppu. Niin kuin sininen tausta, niin tuo varsinkin tuo vaalea sininen niin kuin ulkoreuna vielä, niin tuo vähän haiskahtaa Commodorelta. Joo, kyllä se vähän sellaiselta... Näyttää vähän sellaiselta komppu basiciltä toi. No joo. Ja sen verran, mitä mä tuossa niin tätä peliä testaajalla, niin ehdin sen verran keksiä, että tähän sulakerasiaan tarvii työntää sulake. Tää ei, koska tämän pelin kontrollit on vähän yksinkertaiset siinä mielessä, tässä on tässä kaksi nappia. On kävele, ja sitten on mikä on hiiren vasen ja hiiren oikea on, että niin tie jotain asialle. Ja sulakerasiana voi tässä kohtaa niin vaan avata ja sulkea, sitä ei voi niin katsoa millään tavalla. Mutta siinä introssa Salama löi tähän taloon, mikä niinku ehkä indikoi sen, että kun sulake on ehkä räjähtänyt, niin meidän tosiaan tarvii saada sulake tuohon. Mutta mä en tosiaan mitenkään ihan hirvittävän pitkään tämän niinku, omikseen ehtinyt testailla, että mä niinku, jonkun verran... Tällainen kuin hotelliaula. Ja tämä on yllättävän niinku Maniac Mansion tässä kohtaa, tai... Sieltä olisi... Tai onko toi ulko-ovi, että siellä on vissiin niitä ei ollut. Tää ei ole ulko-ovi, by the way. Niin se on siellä on ulko-ovi. Mut siellä on niitä mököjä siellä ulkona. Niin jätkä muistaa. Hetkonen.
Olin kuulevinani puhelua ulkoa. Paras puhelua. Luoda mulkaisu. Luoda mulkaisu! Mitä helvettiä? En tiedä, siinä on niinku aika sanassa sanan kyllä niinku ne, joku anglismi kyllä suomennettu, että... Että ei tää vaan olisi joku sellainen ihmeellinen niinku ees taas käännös. Että on no, en tiedä, kun tää on kuitenkin Housemarquen tekemä niitä... Niin, mutta luonut pelin englanniksi, sitten ei pistänyt jonkun suomentamaan. No, eikä tuot kävelykeppiä saanut? Ei oo juttu. Okay. Toi labratakki on aina mikä highlighttaa tosiaan. Se oli stetoskooppi, joo. Joo. Mennään sinne kattelemaan. Ja siinä on tulukset. Ja siinä on lipasto. En näe sinne mitään erikoista. Se voi olla myös se, että meidän pelihahmo on niinku ehkä sellainen niinku kliininen idiootti. Miten se eroaa pelaajista? Asiaa! Homeista leipää! Me ollaan akuutteja idiootteja. Tai kroonisia. Ja kyllä me ollaan kroonisia. Varoitus! Jääkaappi sisältää 10 vuotta jatkuneen tieteellisen kokeen. Suluissa kesken. Ja se on potentiaalisesti ratkaisu ylikansoitukseen. Roido. Se varmaan liittyy jotenkin tuohon homeiseen leipään. No ensinnäkin siellä on sorkkarauta. Koska Ysärin seikkailupelit, niin siellä on niinku kummallista kamaa ja kummallista paikassa jääkaapissa löytyy sorkkarauta. Sitten on kasvuuute, johon ei varmasti... Ei kasvuuute, vaan kasvuute. Joo, siitä puuttuu väliviiva. Joo. Ei, kasvuute! Ja sit siellä on, maito. Paras jättää se sinne. Järjen kemiallinen asia. Musta vähän tuntuu, että tää maito on nyt se tieteellinen koe. Eiköhän. Itse asiassa mun mielestä niin kun, hämmentävää, niin kun, miten järkyttäväksi materiaaliksi maito muodostuu niin kun ennen pitkää jääkaapissa. By the way, toi ovi ei aukee millään tavalla tässä kohtaa. Voi voi! Ovi on lukossa eikä ripaa näy missään. En saa ovi auki paljain käsin. Sitä voisi kuvitella, että sorkkaralla mennään enää. Ei näytä toimivan. Tämä on vähän se kohta, mihin mulla stumppasi niin progressio muuten. Toki mä keräsin paljon muuta roinaa tässä. Niin kuin, oh, hello. Mitä? Morjens, pomo. Ei ku ylhäisyys. Vähän hiertää kainalosta. Okei. Okay. Tää on oikeastaan samaa tasoa kuin Beigeläisen ensimmäiset novellit, vaatana. Tönkkö teksti. Kiruttamaan siitä! Mut tarvitsen sä välttämättä kiruttaa, sä vois ehkä kertoa ihan niinku suosiollakin ilman kiduttamista, et niinku minkä, et miten päästään takaisin, että niinku se kuitenkin toi näitä nyt vahingossa takaisin, tai siis tänne niinku yleensäkin ottaen. Ja miksi toi pelaa pongia tuolla näytöllä? Ja miksi se pelaa sitä ihan helvetin huonosti? No sekin vielä. Avaa ovi! Ja tää on se juttu, juuston mainokset. No joo, nimenomaan. Mutta tähän me tarvitaan se sulake, koska täällä on pimeätä, että tänne ei starttaa niin. Valot muuten. Tän verran mä tätä peliä skouttasin. Kuva. Ja. En osta hänen lukioajalta. Miten sen hiukset on? Se on niin hyvä kuitenkin. Nimilappu. Välillä on tollaista niinku sellaista, että puhekieltä. Jep. Tohon kasviin voi käyttää tätä kasvuutetta. No niin, me saatiin. Hei, se on... Muistan aikana, että se on
kurpitsasta saa tehtyä tota maskin, jolla pääsee sitten alienien alukseen. Ja tässä kun me testinauhoitus tein, niin tää oli mun mielestä niin kuin jotenkin pikkusen vasenkätinen puutsele. Jos kurpitsa yrittää poimia, ei irtoa. Tarvitsee sitä ennen kuin sorkkarautaa nyt sen. Jostain syystä kyllä. No niin, lähti. No, tää okay, on vähän tällainen second rate. Jotenkin, ja tää on huone. Ei, tää on just toi niinku Day of the Tentacle. Joo, siis kyllä. Siis tää on huone kirkuu vittu sitä Day of the Tentacle. Joo. Ja Stardust. Joo. Onhan siinä. Lempipelinen. Harmi, että se on vain juliste. Niin, harmi. Käveliä. No anyhow, siinä on Walkman trademark. Nyt vaan, kun ihmiset tietäis, mikä Walkman on. Onko se sellainen brändi, mikä enää yleensäkään olemassa millään tasolla? Ei se enää ole. Sony Walkmanhän se oli aikana. Mutta kun kaikki soitti... Kyllä niitä vielä MP3... Mukana, niin... No niin, no se, että MP3 soitin aikana, ennen kuin ne niin kuin yhdistettiin kaikki puhelimiin, niin ne oli niin kuin, vielä mun mielestä olemassa siinä kohtaa. Ja tuo on kasettisoitin. Ilotikku, hitsi se on... Eikö toi ole TAC vai takki vai mikä vittu se on se? Takkakone. Joo. Kyllä, ja no, siinä on näytössä vasara. Se on peli mennyt hyvin. Ai että, se oli hienoa aikaa, kun noin muuten monitoritkin oli kuvaputkinäyttöjä. Niitä sai lyödä niinku suhteellisen lujaa ilman, että niinku pelkästään hajosi koko paska. Minkä takia niitä pitäisi yleensäkään lyödä? Huono peli ja huono pelaaja. No näinhän se vähän sama meininkiä kuin mikä vitun Onyx? Super Marios. That's an Onyx system. Unix. Mikä toi on toi? Jurassic Park. It's a Unix system. I know this. Kyllä. Kabinetti. Ja sieltä löytyy videokasetti. Länkkäri. Varmaan enokasetti. Joo, enokasetit on varmasti... Enopiilokasetit. Joo, siellä on varmasti jotain aika synkeätä kamaa. Okay. On niitä rohkeita 50 tuntia. No ihan taatusti. Ei nyt yhdessä kasetissa, mutta... Nyt on kyllä ehkä vähän sama juttu, että mistä vitus... Mä kiskasin sen sulakkeen. Mennään oikein. Mennään katsomaan edes. Joo, katsotaan, kun tässä on semmoinen homma, että siellä ei ole. Oikealle ei ole mitään. Eikö mä teen täältä nyt jotain keräämättä nyt sitten? Jotta pöytää kattonut. Onko se tossa pöydän? No on. Siinä. Noniin. Siis, miten voi olla, että kun on sellainen sulakkeen näköinen juttu tuossa pöydällä, niin sitä ei huomaakaan. Niin, no, olisi sellainen 6 pikseliä keskimäärin. Mm. Ja sitten sen, niin no onhan tuossa kyllä kieltämättä ihan puuttuva reikä tuossa sulakkeessa. Niin, no, kappas. Noin, sulake on paikoillaan. Tääkö se nyt sulkea? No voidaan mä sen sulkea. Sillä ei muistaakseni kyllä ole merkitystä. Nyt ainakin siinä yhdessä pimeässä huoneessa pitäisi mun käsittääkseen noi valot mennä päällä. Alhaalla täällä. Tää on keittiö. Se on yläkerrassa kuitenkin. Niin, missä sanoin? No niin, no mut... Kumpi meistä juo kaljaa? Molemmat. Ja no se selittää asiat. Ja jossain tuossa on pöytälampu. Pöytälampu! Jepskis. Taisi sulake toimi. Tyyny. Radiotyynyn sisällä. Toi ei ole edes niinku hirveän erikoinen
laite nykyään. Tulee täysillä. Kun niitä on niitä sellaisia, missä niinku saa niinku on kaiuttimet saatana niissä tyynyissä. Kuka vittu haluaa kaiuttimen tyynyyn? Se sille, että niinku tärisee hieroa ja sitten voi kuunnella jotain rentoa. Ootko varma, että se on tyyny vai peräpäristön? Mitä kaikkea sä oot peräs laittamassa? Irtaimistoni. Kaikki mikä irtoo. Kyllä. Pieni avain. No sehän mahtuu. Ihan yhtä lailla kuin haulikko, jos Resident Evilista puhutaan. Se on jotenkin se, vähän niinku tökkeröä siinä. Tähän? Ei täällä ole oikea avain. Sukka. Se väliä. Hieno toi utu, mikä siitä tulee. No, onks tää Tampere? Onks tää peli tekee tamperelaisia? Tai sitten ne vittuilee tamperelaisille. Kaikki tamperelaiset koskee aina Enon sukki. Nääs. Ja tää oli mun mielestä hämmentävä, kun mä hämmästelen vielä sitä niinku testin ohotusta. Korkearesoluutinen näyttöpeili. Ja vielä kahdella yhdyssana virheellä vai mitä siinä oli? Oliko jopa? Nestekide näyttöpeili. Korkearesoluutioinen. Aa, sanoi yksi virhe vaan. Mutta kuitenkin silleen. No joo, nyt meillä on pieni avain. Tämä on about tämä kohta, mihin mulla on niinku sun. Se on visiin, joo. Olisiko? Ei. Ei taida olla oikea avain. Itse asiassa palataan vielä tänne, koska mun mielestä täällä piti ehkä toi, kaukosäädin. Monikäyttöinen kaukosäädin tule näppärä Enon keksintö. Sen pitäisi olla yhteisöpä melkein kaikkien kanssa, mukaan lukien esim. Ovet, ikkunat, autot. Niin se alakerran ovi. Ei, mutta sehän on ton aikakauden noi kaukosäätimet oli just sellaisia, että ne ei kyllä toimi melkein minkään kanssa. Ja tää on selkeästikin oikea vastaus tähän, mutta kaukosäätimessä ei ole patterita. Hei, Walkman. Joo, ja kysymys kuuluu, että miten sieltä on tänne patterit ulos? Vasara. Käytäks... Okei, näitä ei pysty käyttämään. Vasara tohon ei pysty käyttämään. Sorkkirauta Walkman ei pysty käyttämään. Muita ideoita. Tää on nyt niin kirjaimellisesti kohta, mihin mä jämähden siinä niin kun, mun nauhoituksessa. Siinä vaiheessa mä totesin, että ehkä me venään honkasta paikalle, että ihan oikeasti pelataan tää. Ai, että mä niinku keksisin paremmin. No siis mä toivon, koska mut loppui ideat, koska tää ei pääse uloskaan, koska ne urpat päivystää tuossa ovella. Mun mielestä ne päivysti. Joo, kyllä, nyt varmaan vieläkin. Jep. Niin mä olen varmaan itse asiassa jossain vaiheessa kertomassa jotain juttua tuosta niin kuin, vanhentuneesta maidosta. Mä itse asiassa just muistin, että mulla jäi juttu kesken. Että joskus vanhempien landella, niin sieltä jääkaapista löytyi tämmönen vanha maitopurkki. Sitä kun rupesi kallistaa, niin kuului semmonen shklonk. Silloin se oli niin kuin... Köntsä oli sisällä. Joo, se oli semmonen... Joo, siis siellä oli semmonen 15 senttiä paksu juustakönkkällä sisällä. Joo. Se maitotelkin muotoinen. Ja jumalauta, niin se haisi pahalle. Se haisi ihan vitun pahalle. Ja... hetkinen. Pitäisikö muuten ottaa kaukosäädin kokeilla tohon peiliin? Nyy. Toimiks vahingossakaan tähän komeroon? Nyy. Mutta se sanoo kuitenkin, että se toimii muun muassa oviin, niin tää on lukittu ovi. Toimiko se tähän? Miten stetoskoopin käyttö noihin oviin? Se kuulee vähän niinku paremmin. Niin. Tai se ulko-ovi siellä alhaalla, jos kuulee niitten niinku keskusteluissa. No, johan me kuultiin ne muutenkin. Silti. Kokeillaan siis, tässä kohtaa en väitä vastaan. Tää on vaan heitto, mut... Parempi olla kikkailematta. Aha. Vittu mikä lainasana. Silloin kun puhutaan suomea, ne puhuu suomea, mutta ne lainasanat on vähän erikoiset.
Miksi se pieni avain tohon oveen? Mä luulen, että ulostuminen... Ei ulko-oveen! Niin vai tähän? Niin. Käsittääkseni ei. Mutta kokeillaan kuitenkin. Ei se enoa pelasta. Sen... Niin. Nyy. No. Mut se on, toisaalta se on myös paahdin. Hei, laita homeinen leipä! Härsä formaatissa. Kone. Olisiko siihen sitten se kaukosääde? Eikö tää ole ajanolla sen puolella? En koske vihjaa, tyhmä. Hei, hei, mikä? lankku lattias. Siihen löyhä kattu, lankku. Löyhä lank. Äyttä sorkkarauta. Tätä animaatio on mutta aika hyvä tässä pelissä itse asiassa. Silleen joo. Onks toi nyt joku kivesavain? Iso avain. Iso. Meniskö tää siihen yläkerran oveen, koska... Alakerran. Mä luet yläkertaan, koska tossa ei ollut niinku oven kahva eikä mitään, niin. Elikkä tää on vaan niinku aika blanko. Niin, me tarvitaan patterit siihen, että tota... Niin, ei näytä toimivan. Se on niinku siihen, mikä se onkaan, kaukosäätimeen, niin sitten se siel avaa varmaan ton. Yes! Yeah. Tossa on ainakin selkeästi jotain. Mitä? Siinä on kirja. Hito toi fontti. Kato. On hirveä. Kirja. Kirja H4114. Täytyy pelastaa Eno. Roido. Ikkuna. Hei, pöllö siellä ylhäällä. Täytetty pöllö. Right. Oh. Oikealla varmaan niinku jatkuu toi huone. Eiköhän. No siinä ainakin näyttää se, että rippulukko. Ei, pikkua vain. Se on lukossa, mut joo. Se varmaan menee... Sillä on muuten yllättävän monta freimiä animaatio tuolla lukolla. Se oli aika smooth. Ha! Arvasin. Hei, stetoskooppi. Itse asiassa musta tuntuu, että tämähän on helpompi ratkaisu. No mikä? Tästä ei. Kyllä nyt pitää niinku vanhat kassakaappimurto-leffat tietää. Niin. Avain. Jälleen kerran yksi avain. Levykkeitä! Levykkeitä! Jes. Mitä levykkeitä ne on? Koordinaattiohjelma. Koordinaattiohjelma. Top secret. Se elokuva muuten pitäisi katsoa joskus taas. Top secret. Voi kyllä, se on aika taidetta. Miksi nämä alienit haluaa puhua väitsemättä suomea? Se ei ole niinku millään tapaa niiden kieli. Niin, kutsut minua nimelle Sir tai teidän korkeutenne. Niin sekö on suomea? Ei millään tavalla. Tässä on kyllä vähän niinku kieltävällä kyllä taiteltu, mutta se, että... Sekin nää, olisi ehkä niinku jännä, että nähdä, mitä tämä tuli kuitenkin niinku galaksin ulkopuolelta. Niin minkä vitun takia ne haluaa puhua suomea? Maassa maan tavalla. Ha! Eli kun ollaan jossain keskilännessä Yhdysvalloissa, niin pitää puhua suomea. No, totta kai näin. Niin kirjoittakaa lisää! Oletteko yrittänyt laittaa sen pelaamaan Fantasmagoriaa? Kutitusta. Joudulla. Jolalala, hei, hei, huu! Juu!
tässä miettiin tuossa nopealla vesketalolla, että meillä oli tosiaan ne korppuja ja lerppuja, että nehän tietenkin voi syöttää sinne tietokoneelle. Kyllä. Mennään kokeilla. Miten sitä rupesi pätkimään yhtäkkiä? Oh no. Mitä? Se ei halunnut, että se sanoi sitä pomoksi. Täällä pomo. Right. Diplomi. Roskakori itse asiassa. Tätä mä mietin, koska tämän löysin sen mun testinauhoituksessakin ja salasana. Huikean hyvä salasana. Elikkä, kyllä. Ja floppy toaster, mutta kysymys on, korput vai lerput on floppuja? Kummatkin, et. No periaatteessa joo. Viisivarttisten. Mitä? Mikä helvetin viisivarttinen? Ja jos tuossa, by the way, tuli joku tän hassu kilahdus kesken kaiken taustalla, niin se on sitä, johtuu siihen, että mun videorendin Dishonored-videosta juuri valmistui taustalla. Ei se tänne asti kuulunut, mut. Okei. Okay. Kylläpä muuten niinku pätkii toi striimi. Oh shit. Nyt kokeile tietokonetta. Aha. Mä tykkään tästä chiptunesta kyllä. Joo. ylös. No, vois kuita, mutta on muuta kyllä aika Commodoret. Mm. Siis, jos mulla olisi valinta, mitä mä tyydän selittää, niin kun oikeus valitaan, niin mä jäsen kuuntelijoiden vielä pidemmässä aikaa, koska tää kuulostaa vielä hemmätin hyvää chiptunalta kyllä. Niin kuin oikeesti. Joo, siis yllättäen kun on kyse kuitenkin alunperin demoskenestä aloittavista tekijöistä, niin ne kyllä osaa kyllä. Aukaisekaan tää muuten sen oven? Joo, luulis. Veikkaan ainakin siihen suuntaan. Kekki. Mä laitan tolle kelle... Mikä vitu kekki? Mitä toi sanoo? Missä? Sitten oli ylhäällä vasemmalla oli teksti kekki. Sä näet sen sitten editissä kyllä. En mistä ihan omineen nähnyt. Vaikuttiko tuohon tohon lerppuun tohon yhtään mitään? Ei aavistustakaan. Okei. Kyllä se kai sen verran, että toi muista toi tietokone ei se osunut lataamaan mitään, niin kun sen laittoi ohjelman levykkeen. Ai, muista, niin, kun niin. Tää oli niin kun just se. Mitä ton bangeri? Kyllä tää chiptune. Siis parhaimmillaan chiptuna on ihan käsittämättömän hyvää kamaa. Jepskis, nyt se sanoo tossa sanaa, niin kun tuolla vasemmalla ylhäällä näkyy tossa. Hitsi, että tää muuten paikotellen pätkii kyllä pahasti tuo. Nyt pitäis saada vielä niinku... Onko se, millä se sai sen Walkmanin auki, et siinä on varmaan paristot. Se onkin helvetin hyvä kysymys. Joko tässä kohtaa ei tarvii kaivaa walkthroughia esillä, koska niinku mitä helvettiä mennä kuuluu tehdä. Ihan selkeästi niin. Tää ovi pitää saada auki, mutta se selkeästi tarvii patterit tonne, mutta kuinka vitussa ne patterit saadaan, niin... Ei aavistustakaan. Hei ylös. Ei me saada sitä ovea auki vielä, mennään sinne yläkertaan. Olen yläkerrassa, mikä ovi? Keskimmäinenkö se on? Tai katsotaan keskimmäinen ensin. Se oli se kaappi. Ei ollut tää. Vai vasen varmaankin sitten takaisinpäin. Niin siellähän oli kyllä kieltämättä toi komero. Komero, joo.
Meneekö se sorkkiraudalla? Ei se... Ah, mut meillä on joku uusi avain. Niin... Tadaa! Sinne. Siellä se on se hissi. Mihin kaikki lakanat katosivat? Okei. No, well shit. Mut kun... Mäppä sinne niin. Sinne piti kävellä sisään. Okei, okay, fine. Salainen kellari. Patteri! No jumaleissa. Patterihan menee ihan suoraan kakeen. Kauko se tämä? Noni. Roido. Rinkula. Kiinnittää maahan. Oliks meillä mitään... Mä luulen, että... Peijooni. Peijooni! Tohon ehkä tarvitaan joku köysi, että me mennään tonne niinku kuiluun. Joo, luulis. No joo, mutta nyt meillä on kuitenkin se kakeessa toi... Kaappihin se hehe. Kiippikassi. Meillä on kuitenkin nyt se parissa siinä kakeessa, sillä varmaan joo, saadaan se alakerran ovi auki. Ja kake ovi. Yeah, baby. Baby, yeah. Mennään sinne. Hirveesti pätkii kyllä tää striimi tässä. Onpa jännä. Mulla ei kyllä ole niinku suorasti mitään hirvittävän niinku, muuta nettiliikennettä päällä. Radio. Mitä radio? Okei, radio vaan nousi kyytiin. En on vanha radio. Upi. Paitsi sinä, hei, videot. Meillä on en on vanha kasetti. Sitten alkaa... Oh, Gunther! Oh! Ai se ei mennyt päälle. Jävla! Ai, siellä on sellaista horse mountingi. Mitä? Okei. Okay. Hyvä leffa. Ja nyt on aika 4D, kun tuli niinku nuoli telkkarista läpi. Inkkari, välinuoli. Vaikkakin ja. Haisee juustolle. Mitä helvettiä. En tiedä. Saksia käytetty siihen kurpitsaa muuten. Niin jos piti joku naamari tehdä, niin kuvittelis. Paras työni tähän asti. Noniin. No sitten olisi sellainen niin kuin Jack-o'-lantern. Ahtisaaren näköisen naamion, jumalauta. Muista, että Mara oli tohon aikaan presidenttinä, niin ei jumalauta. Moi, mitäs jätkä? Okei. Okay. En mä tiedä, onko se niin Jyrki J.J. kasvijuttu menossa, että sekä oli niin kuin okei, okay, tästä ei päästä niin tän enemmäksi. Okei. Okay. Ja kunnia Jyrkin muistolle muuten. Kyllä, kyllä. Ihan hirveästi on miehen aikaansaannoksi seurannut. Mä oon kuitenkin elänyt siinä ymmärryksessä, että se on niinku ihan kohtuullisen hieno mies. Se oli niinku järkevä mies kaikin puolin. Ja joo. Politiikkaa se kaiken niinku, oli jos... Oli se vihreiden puolueessa ja niinku politiikassa mukana kanssa. Mut kyllä se niinku sellaista niinku vähän yhteisymmärryksellistä niinku politiikkaa yritti ajaa, mut politiikkaan en lähde tässä näet niinku joo, ei minäkään, vaan vaan niinku se mitä mä oon niinku ymmärtänyt miehestä on ollut vaan se, että se on niinku että siellä on ollut niinku pää paikallaan, että se ei ole ollut niinku läyhäävä. Jep. Poliitikko. Okei, meillä on sakset ja nuoli ja raadio. Pitäisikö The Walkman yrittää raadio? Onko se kasettimen siirrytys? Ei. Nuoli. Aiti nuoli 19... Okei, okay, joo. 19 vuosisadalta. Okei. Okay. Terävät okay, sakset. Okei, just 1800-luvulta siis.
Niin. Kokeilepa laittaa sitä maskia päähän. Eli kurpitsaa. Niin kokeillaan käyttää sen siihen oveen, koska se on siltä, koska toi hahmo itsessään ei highlightaa. Niin. Ja kun ei pysty suoraan käyttää sitäkään. Nyy. Mut tiedätkö mitä, pitäisikö tässä kohtaa laittaa jakso poikki? Mä oon hämmästelty jonkun aikaa ja niin poispäin. Kyllä, on sopivaa niinku vetää pien paussikin muutenkin. Kyllä, kyllä. Elikkä minä olen Maliska 82. Minä olen Honkanen. Ja nämä ihmiset elää näin joka päivä. Tää on, mikä tää on? Alien Incident kautta Alien. Muukalaisten yö. Mm. Ja muukalaisten. Joo, hei nyt. Seuraavaan kertaan. Seuraavaan kertaan. Ani, toodles.